Meidän kaikkien kuulo on erilainen. Joiltakin saattaa puuttua kokonaan joku taajuus sieltä kuuloalueelta ja toisella henkilöllä saattaa taas vastaavasti korostua se sama taajuus. Sen takia on oikeastaan mahdotonta tehdä kuulokkeet, jotka sopis täydellisesti kaikille. Mutta nämä kuulokkeet on tehty just sillä tavalla, että ne mukautuu käyttäjänsä kuulon mukaan. Näin ne toimii. Kuulokkeiden mukana tuleva appi yhdistyy kuulokkeisiin, jonka jälkeen sä voit kalibroida kuuntelukokemuksen siihen tarkoitetulla testillä. Tämä sovellus soittaa sulle erilaisia taajuuksia kumpaankin korvaan ja sun tehtävä on kertoa, milloin ja miten pitkään kuulet äänen. Testin päätteeksi sovellus antaa valmiin EQ-asetuksen, joka on sulle räätälöity. Ja asetukset pystyy tämän jälkeen napista laittaa päälle ja pois. Jos testin tekemä asetus ei jostain syystä miellytäkään, sä voit aina tehdä sen testin uudestaan, mutta sä voit myös toki itse muokata EQ-asetusta manuaalisesti. Valmiiden asetusten lisäksi sä voit siis tehdä myös täysin kustomoidun EQ-asetuksen. Näiden luurien sivusta löytyy tämmöinen iso nappi, ja sen tarkoitus on se, että sä voit sillä nopeasti säätää esimerkiksi äänen voimakkuutta tai vaihtaa biisiä. Ja kaiken kaikkiaan mun mielestä se on ihan älyttömän kätsy. Sitten kun muistaa, että se on siinä aluksi, saattaa unohtaa, koska muissa luureissa tämmöistä ei välttämättä ole ollut. Ja muissa luureissa usein ne napit on kaikki täällä reunassa ja sitten kun sä yrität niitä sieltä etsiä, että mikä nyt oli oikea, se voi olla vaikeaa. Joten mun mielestä tää on kyllä tosi näppärä ja nopea sitten käyttää. Lisäksi semmoinen pieni yksityiskohta, että mistä tämä piuha menee tänne luuriin, eli kun sä soitat vaikka rumpuja, niin sen piuhan saa menemään tästä sun takapuolelta, eikä se välttämättä tuu tähän eteen häiritsemään. Kaikki nämä tämmöiset pikkujutut on semmoisia, mistä huomaa, että tätä on mietitty erityisesti rumpaleiden näkökulmasta. Näiden Bluetooth-kuulokkeiden lisäksi mukana tulee tämmöinen kantopussi, audiopiuha, jonka voi liittää kuulokkeiden vasemmassa reunassa löytyvään AUX-paikkaan, sitten tämmöinen piuha-adapteri ja latausjohto. Nämä kuulokkeet on täysin suljetut ja demppaa siis tosi hyvin myös ihan fyysisesti. Tämän lisäksi niissä on vastamelutoiminto, jossa on 3 eri tasoa, kokonaan pois, puoliksi päällä sekä täysi vastamelu. Ja mun käsityksen mukaan tämä puoliksi päällä asetus on suunniteltu nimenomaan rumpaleille. Eli sä voit kuunnella musiikkia ja samalla soittaa rumpuja niin, että sä kuulet vähän enemmän sitä settiä. Ja tätä sanotaankin tämmöiseksi play-along-toiminnoksi. No mun oma kokemus tästä toiminnosta on vähän sellainen ristiriitainen. Toisaalta mun mielestä se toimii kyllä hyvin, eli se tekee sen, minkä se lupaa. Mutta vastamelutoimintona ei ole välttämättä mun mielestä kuitenkaan paras rumpujen soittoon, jos halutaan dempata sitä omaa soittoa. Mä oon niin tottunut siihen, että miltä mun setti kuulostaa hyvien korvatulppien läpi. Että sit jos mulla on jotkut luurit päässä, niin se ei välttämättä anna jotenkin ihan semmoista aitoa kokemusta sen setin kanssa. Senpä takia mun mielestä tää toimii kyllä jossain määrin, mutta se voisi toki olla parempikin. Mutta erityisesti mä oon tykännyt käyttää näitä kuulokkeita sähkösetin kanssa. Mä oon testannut useita eri kuulokkeita sähkörumpujen kanssa ja näissä on ehdottomasti paras kokonaissoundi. Lisäksi nämä on supermukavat käyttää. Monet kuulokkeet on sellaisia, että ne painaa korvia ja tästä syystä se soittokerta on saattanut jäädä ihan johonkin 15 minuuttia ihan vaan sen takia, että se on niin hirveän epämukavaa. Ja mun mielestä näissä Zildjianin kuulokkeissa yhdistyy hienosti käyttömukavuus ja soundi. Mä oon tykännyt käyttää sähkörumpujen kanssa näitä kuulokkeita ilman vastamelutoimintoa, koska mun mielestä näissä tämä fyysinen demppaus on jo sen verran hyvä, että mä en ole kokenut sitä vastamelutoimintoa varsinaisesti tarpeelliseksi. Ja lisäksi musta tuntuu, että silloin sen rumpusetin soundi on ollut vähän parempi, kun sitä vastamelutoimintoa ei ole ollut päällä. Vastamelutoiminto näissä kuulokkeissa on erittäin jees silloin, jos sä haluat kuunnella musiikkia. Mulla on esimerkiksi semmoiset Valcon vastamelukuulokkeet ja niissä mä oon huomannut sen, että se on tosi erilainen se, miltä se musa kuulostaa silloin, kun se vastamelutoiminto on päällä tai sitten kun se ei ole päällä. Mutta näissä mä en oikeasti rehellisesti huomaa mitään eroa, jos mä kuuntelen musiikkia, niin mä en huomaa mitään eroa siinä, että onko se vastamelutoiminto päällä vai ei, liittyen siis siihen, että miltä se musiikki itsessään kuulostaa. Mä huomaan toki sen, että jos mä kävelen vaikka tuolla liikenteen seassa
tai on joku äänekäs ilmanvaihtokone tai jotain muuta siinä vieressä ja sitten laittaa sen päälle, niin se tosi tehokkaasti kyllä ottaa tämmöiset äänet pois, mutta mä en huomaa siinä itse äänen laadussa kyllä mitään huonoa sen seurauksena. Kaiken kaikkiaan mun mielestä nämä kuulokkeet on nappivalinta siinä tilanteessa, jos sä haluat hyvät Bluetooth-kuulokkeet, tämmöiset, mitkä menee korvan päälle ja haluat kuunnella musiikkia, missä ikinä sä meetkään. Ja sitten siinä on myös se hyvä vastamelutoiminto. Ja sen lisäksi, jos sulla on vaikka sähkösetti ja sä haluat soittaa hyvillä luureilla, koska sähkösetin kanssa se, minkälaiset luurit sulla siinä on, niin sillä on ihan älyttömän iso merkitys. Esimerkiksi näillä musta tuntuu, että Tomien soundi pääsi jotenkin vielä paremmin oikeuksiinsa. Hei, jos olet kiinnostunut näistä kuulokkeista, niin nappaa ihmeessä itsellesi alennuskoodi tuosta videon alapuolelta. DLX Musicista saat sekä verkkokaupasta että sitten Kalasataman Kivijalkalla myymälästä 10% alennusta näistä kuulokkeista. Mutta muista käyttää toi koodi. Eli jos käyt paikan päällä, niin kerro kassalla silloin toi koodi. Ja jos ostat verkkokaupasta, niin muista silloin näpytellä se sille varattuun kohtaan. Tämä alennus on voimassa kuukauden tämän videon julkaisemispäivästä. Hei, kiitos oikein paljon, että katsoit tämän videon. Nähdään taas seuraavilla videoilla. Moikka!